Akseli Gallelan maalaus Lemminkäisen äiti on Orpon leikkauspolitiikan aikana tosi ajankohtainen. Minä näen Lemminkäisen tarinassa kuvan nuoruuden innosta ja impulsiivisuudesta. Bisnesmiehet varmaan näkee itsensä Lemminkäisenä. Tämä maalaus on mulle hyvin paljon eräänlainen kuva yhteisön voimasta ja yhteistyöstä vaikeassa tilanteessa. Valtion talouskeskustelussa suomalainen kulttuuri on hakattu palasiksi Lemminkäisen äidin kanssa samalle rannalle. Maalauksessa näkyy äidin ikiyhteys lapsiinsa ja ehkä myös yhteisön jonkunlainen solidaarisuus ja halu auttaa toisiaan. Mä itse ainakin haluan ajatella, että yhteisöllisyys, solidaarisuus, ne on keskeisiä arvojamme ja ne leimaa tätä meidän kulttuuria. Gallela on kuvannut Lemminkäisen äidin keräämässä poikansa ruumiin osia. Elämää ylläpitävä voima palauttaa kuollutta henkiin. Musta tuntuu, ja meidän jää ajattelemaan, että tänä heikkona hetkenä jään ajattelee, kun mua ja kulttuuriväkeä uhataan, että puuttuuko meiltä itseltämmekin joku kirkas visio siitä, mikä kuolettamisen sijaan elävöittäisi. Mitä se tarkoittaa oikeasti, kun vaaditaan ja halutaan lisää kulttuuria? Palkkaa työstämme, resursseja oman jäljen jättämiselle ja kun me halutaan olla siellä, missä päätetään ja puhutaan tärkeistä asioista, ei vaan kerran viikossa jossain kulttuurikoktailissa. Onhan meillä monta kertaa päivässä urheiluuutisetkin, niin eikö kulttuurista ole sitten enempään kertomista? Musta on hyvä kysyä, että miksi me taiteentekijät, kulttuurityöläiset suostutaan tähän marginaaliin, tämmöiseen marginaaliseen paikkaan, samaan aikaan kun päättäjät suunnittelee vaan silpomista. Toi Gallelan teos käsittelee tietenkin äidin rakkautta, surua ja toivoa sekä ehkä myös yhteisön voimaa ja yhdessä tekemistä vaikeiden aikojen keskellä. Väitän, että Lemminkäisen äiti ja ponnistelut ja yhteisön tuki ilmentää sellaista keskeistä suomalaista kulttuurista ajattelua ja fiilistä, yhteisöllisyyttä, periksi antamattomuutta ja solidaarisuutta. Mutta miten on sitten mahdollista, että populistiset oikeistolaiset militarismiin uskovat päättää nyt sitten Suomen asioista? Mä väitän, että maailman onnellisin kansa uskoo ihan toisenlaisiin asioihin ja arvoihin kuin nyt sen edustamat päättäjät. Mun oma politiikkakäsitykseni, niin sen mukaan yksi merkittävä poliittinen voima on kansalaisyhteiskunta. Ja kansalaisyhteiskunnalla mä tarkoitan valtiollisten instituutioiden ja rakenteiden ulkopuolella olevia toimijoita. Mä tarkoitan sellaista tekemistä, jota ei vaan tehdä viran puolesta. Kansalaisyhteiskunnassa osallistutaan yhteiseen tekemiseen, oman jäljen jättämiseen ja omanlaiseen vaikuttamiseen. Julkinen keskustelu valtion taloudesta näyttää todeksi sen, että tämä mun puhuma kansalaisyhteiskunta ja mun kritisoimat päättäjät ovat tosi kaukana toistensa todellisuuksista ja hyvin paljon eri mieltä valtion taloudesta. Meillä on vähintään 2 erilaista kuvaa hyvästä ja turvallisesta tulevaisuudesta. Tämän takia mun usko edustukselliseen demokratiaan on tänään tosi paljon koetuksella. Kaikki eduskunnassa vaikuttavat puolueet ovat juuriaan myöten sopeutuneet nykyiseen menoon, jossa kaiken merkitys arvioidaan talouden kautta. Julkisen talouden maisemassa, niin siellä rannalla, se ranta Lemminkäisen äidin kanssa on täynnä erilaisia irtirevittyjä, toimimattomia ja kannattamattomia kokonaisuuksia, amputoituja unelmia ja silvottuja suunnitelmia. Siksi kansalaisaktivismi tuntuu kyllä nyt uskottavalta vaihtoehdolta. Ja hyvät taiteilijat ja kulttuurityöntekijät protestoi. Olin itsekin mukana Kivi voittaa sakset miekkarissa Helsingissä. Mutta miten ne kehtaa suunnitella leikkaavansa ihmisten perusturvasta ja jostain niin keskeisestä kuin kulttuurista?
Mä en usko päättäjien viestiin siitä, että meillä valtiona ei olisi rahaa tai varaa keskeisiin sivistysvaltioiden hyvinvointiyhteiskunnan perustarpeisiin. Kyllä meillä on. Mä en usko sillä velalla pelotteluun. Yritysmaailmassakin vaan umpihullut rahoittaa investointeja kassavaroilla. Käsitetaiteilija ja rauhanaktivistin näkökulmasta tämän päivän Suomessa me kärsitään kulttuurisesta asennevammasta. Harva uskoo, että kulttuurin osuus valtiomenoista on vain 0,6%. Se on ihan marginaalinen osuus, vaikka sen pitäisi olla paljon suurempi. Ja vaikka tuplaisimme kulttuurin osuuden valtion taloudesta, emme puhuisi vieläkään merkittävästä summasta. Ja meidän pitäisi puhua merkittävästä summasta, koska kulttuuri on keskeistä ihmisenä olemista. No hyvää tässä katastrofissa on se, että kaikki tämä voidaan kyllä muuttaa. Ihminen voidaan asettaa talouden edelle, kulttuuri marginaalista keskiön omalle paikalleen, koska ei ole kysymys siitä, onko meillä rahaa vai ei. On kysymys siitä, että vallassa olevat päättäjät, niin niillä on asennevamma, joka näkyy tässä kulttuurin marginalisoimisessa. Meillä kansalaisyhteiskunnassa ei pärjää valehtelemalla, ihmisvastaisilla toimilla eikä kulttuurisella asennevammalla. No miksi sitten nykyisessä edustuksellisessa demokratiassa pärjää aina ministeriksi asti ihmisvihamielisellä ja kulttuurivastaisella politiikalla? Kulttuurin marginalisoimiselle ja ihmisvihamieliselle politiikalle tarvitaan muutos. Turvallisempi maailma on mahdollista, kun alamme paremmin tiedostaa tämän päivän tosiasiat ja omat mahdollisuutemme muutoksen tekijöinä. Uudet tuoreet ajatukset, tulevaisuuteen uskovat ihmiset ja todellinen demokratia sekä osallistuminen luovat varmasti parempaa kehitystä ja uusia osallistumista mahdollistavia ihmisen muotoisia rakenteita. Ehkä Lemminkäisen äiti on kuva kansalaisyhteiskunnasta. Ehkä äiti on Madonna ja esikuva. Kyllä, kansalaisyhteiskunnan pluralistinen monimuotoisuus näyttäytyy tämän päivän Suomessa todellisena vaihtoehtona ihmisvihamieliselle ja kulttuuria marginalisoivalle vanhan talouden korruptoivalle valtapolitiikalle. Ollaan kyllä, ikävä kyllä, Lemminkäisen äidin kanssa ihan samalla rannalla. Ei auta kuin haravoida.